Ystävä. Yritän palvella ja tehdä näkyväksi jotain todella olennaista johtamisesta. Ja mä kerron sulle hämmästyttävästä hepusta. Hänen tarinansa kautta tämä homma ehkä avautuu. Ja voi olla, että tässä vähän koetellaan joidenkin ihmisten ymmärrystä siitä, että mikä tässä nyt on niin tärkeää ja ratkaisevaa. Ja käyntekö minä sinun aikaisi hyvin, mutta moni on luottanut ja lopulta päätynyt siihen ehkä jopa viikkoja tai kuukausia myöhemmin, että sehän osoittautuikin aika hyväksi aika investoinniksi. Meidän tehtävä on siis auttaa ihmistä eteenpäin. Eteenpäin on ihmisen mieli. Ja ihminen tässä tarkoittaa monikkoa, siis meitä, yhteisöjä, perheitä ja työyhteisöjä ja Sellaisia porukoita, jotka tekevät keskenään yhteistyötä. Ja se eteenpäin pääsy ja sen tukeminen on tärkeää, koska ihminen haluaa toteuttaa tarkoitusta. Me haluamme tehdä jonkun tarinan täydeksi ja todeksi. Kato, kun ei se riitä, että tehdään vaan annettua työtä tai selviydytään joistakin meille sysätyistä velvollisuuksista, vaan niin kuin Martin Buber aikoinaan hienosti sanoi, niin elämän kruunu ei sittenkään ole onnellisuus, vaan uskallus elää oma tarina täydeksi ja todeksi. Ja mä haluan tehdä tämän näkyväksi Trenenshausin talousjohtajan ja meidän kohtaamismarkkinointiyksikön Igniksen toimitusjohtajan Saku Keskitalon työn kautta. Mä näytän sulle välähdyksiä Saku Keskitalon työstä. No ne on todellakin siis välähdyksiä, ne on semmoisia todella kapeita otoksia siitä valtavasta spektristä, millä hän tekee sitä työtään. Tämä ei ole kattava esittely. Sakula on siis täysin ratkaiseva rooli siinä, että 11 vuoden autiomaan vaelluksen jälkeen me palasimme osinkoja maksavaksi yhtiöksi. Me selvisimme yrityssaneerauksesta kaksi vuotta etuajassa. Maksoimme kaikki ulkoiset velat pois, että ulkoiset meihin luottaneet tahot eivät joutuneet kirjaamaan luottotappioita. Ja itse asiassa Sakun rooli talousjohtajana ja sitten Igniksen toimitusjohtajana, niin se on, se on todella ratkaiseva. Ja hänen johtamisessaan on jotain aivan erityistä. Ihan kaikkeen tässä kehtaa kertoa, koska minulle on vanhemmiten kasvanut häpy. Kyllä, ei ehkä semmoinen häpy kuin sinun äidilläsi on tai minunkin äidilläni. Anteeksi, vaan häpyllä tarkoitan, <tarkoitan häveliäisyyden tunnetta. Kyllä, sä sen tajut. En halunnut loukata sun etiä en enkä omaa enkä ketään muutakaan, mutta totean, totean vaan, että mulla on nykyisin häpy. Olen joidenkin asioiden suhteen häveliössä. Saku on tämmöinen hyvejohtamisen ruumilistuma. Kun johtamisessa on kysymys siitä, että yhdistetään ihmisiä ja asioita strategianmukaisella tavalla arvojen asettamissa rajoissa niin, että yhteinen tarina alkaa toteutua, niin se Sakun vastaus tähän haasteeseen on nimeltä hyvejohtaminen. Ja hyvejohtaminen lähtee aina sen vallanpitäjän henkilökohtaisesta kypsymisestä ja kasvamisesta. Öö, ihan samalla tavalla kuin minä tai sinä tai kuka tahansa, niin Saku ei ole mitenkään täydellinen. Hänessä on virheitä ja puutteita ja valuvikoja, jotka eivät poistu kuin lopulta kuolemassa, sitten kun hän maatuu ja en tiedä muuten maatuuko vai, vai mutta joka tapauksessa sitten kun hän palaa siihen tiedostamattomaan osaan hiilikiertoa, niin nämä valuviat ja muut puutteet hänen kohdallaan niin muuttuvat irrelevanteiksi. Ja no, sama koskee meitä kaikkia. Saku asuu Torreviassa, Espanjassa. Sieltä käsin johtaa tämän piskuisen pörssiyhtiömme taloutta ja ignistä. Ja Saku tietenkin käyttää paljon ö, etätyökaluja välineenä. Ja tässä tulemmekin mielenkiintoiseen vaiheeseen. Kato kun se ei ole Sakulle luontaista. Siis kameralle puhuminen ei ole hänelle helppoa. Eikä hänen niin kuin, lähtökohtaiset taipumukset tue sitä, että hän pystyisi johtamaan satoja ihmisiä. Ällistyttävällä tavalla. Öö, ja vielä niin, että on kaksi tämmöistä sektoria, siis pörssiyhtiön talous ja sitten tämä liiketoiminta kohtaamismarkkinointi, Ignis. Okei, no kaikilla meistä on haasteita kamerakassa. Ei tämä ole helppo. On vahvoja päiviä ja sitten on niitä normipäiviä ja ne normipäivät on kiusallisia. Mutta ne sakun haasteet ovat luonteeltaan semmoisia, että aika moni ihminen olisi vaikka ihan ymmärrettävästi saattanut sanoa, että hei, tota, mä nyt keskityn ehkä lähinnä siis, voidaan vetää siis zoom tai Teamsia tai, tai puhelimitse, mutta en mitään tallenteita tee, mutta hän todellakin siis tekee ja ne on, ne on johtamisdynamiittia, ne, ne, ne laukaisee siis kirjaimellisesti kaupallisia ketjureaktioita. Ne on aivan hämmästyttäviä. Näytän pieniä välähdyksiä ja jos olet niin kuin normaali ihminen, niin et sä tästä kohta välttämättä niin kauheasti niin kuin kostu. <tuh> Koska ihmiset ei heti hiffaa, että mikä se nerous on. mullakin meni hetki. Ja mä oon sen tää niin kuin Nykyisin se esiintyminen, sehän sujuu häneltä. Aluksi ei. Siihen liittyy kaiken näköistä syytä sille, miksi äänen tuotto on vaikeaa ja se kameralle puhuminen haastavaa ja niin poispäin. Mutta se ei ole nyt tässä pointti, mä en mene tässä yksityiskohtaisemmalle tasolle. Ei e, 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 niin ihmisten kaikkia niin heikkouksia tarvitse avata koko maailmalle ilman, että tajuaa sen pointin. Mä yritän kuvata sitä, että johtaminen on mediallistunut ja jotta sen johtamisenergian voi kytkeä johtamisjärjestelmien kautta näihin johtamiskäytäntöihin, eli prosesseihin, niin että arjessa tapahtuu oikeita asioita, tämä ketju, että sulla on ensin sitä johtamisenergiaa, sulla on siis, sä oot tehnyt tietoisuustyötä ja, ja sä, sä oot tehnyt tunnetyötä ja sä oot selvittänyt, mikä johtuu mistäkin, ja, ja sitten sä tajuat, että näin tulee toimia, sä oot keskustellut ihmisten kanssa ja löytänyt ne kapeikot ja just näin. Et ensin sulla on sitä johtamisenergiaa, sä tiedät, mitä pitää tehdä, sä tahdot sitä, sä oot käsitellyt omia ja muiden ihmisten konfliktoivia, ristiriitaisia, vastustavia tunteita, ja sitten sä ilmaiset sen intention. Hyvä! Mutta jos et sä kytke johtamista johtamisjärjestelmiin ja sitä kautta johtamiskäytäntöihin, eli niihin totuuden hetkiin, jossa ratkaistaan se, että syntyykö tässä yhtiössä johtajuutta toteutetaanko sitä yhteistä suunnitelmaa vai ei, niin se on aivan ratkaiseva. Ja siihen tarvitaan, niin, siihen tarvitaan mediaa. Sulla pitää olla joku keino tavoittaa ihmiset ja tehdä siitä hetkestä pysäyttävä, tunteita koskettava, mielikuvitusta aktivoiva ja toden totta kohottava. Siis niin, että ihminen tuntee näitä syveneviä mielekkäitä merkityksiä ja tunnetta tarkoituksesta, koska ilman sitä homma ei suju. Eli johtaminen medialistuu, johtaminen on luonteeltaan, niin kuin, sä tiedät, jos sä oot joskus tehnyt remppaa tai sä oot poistanut vanhaa maalia, käyttänyt tärpättiä, liuotinta, niin tärpätti on, se on tujua tavaraa, mutta se haittuu. Samalla tavalla johtaminen höyrystyy ja katoaa ja, ja, entropia vie sen mennessään. Eli että sä osaa kytkeä johtamista johtamisjärjestelmiin sieltä ja johtamiskäytäntöihin ja ylläpitää tämmöistä korkoa korolle tunnetta, kun se leviää siellä verkostossa, niin että arjessa tehdään oikeita valintoja. Koska se, mikä on ratkaisevaa, niin sitä ei johtaja voi kontrolloida, eikö niin? Strategia on relevantti siellä, missä johtajalla ei ole valtaa päättää siitä, miten se strategia toteutuu. No ja. Saku tekee videoita. Ja se videoissa on semmoinen jännittävä kaava. Mä oon siis ihan fani, mä kattelen niitä monta kertaa. Me emme nyt näytä koko videota. Oh, tässä nyt me näytämme siis palasen. Ignixen kickoffista. Siellä on joitakin semmoisia juttuja, jotka kai pörssilainsäädännön mukaan niin me emme saisi kertoa. No, sitten me emme kerro. Ja, ja tota, sitten siellä on semmoisia asioita, että ne on helppo ohittaa olankohautuksella. Tai ne, välttämättä ne jutut ei just sulle merkitse paljonkaan. Mutta katsotaan ja sitten mä avaan ja sitten mä näytän Pienen jujun ja sä pystyt kopioimaan tämän sun tarpeesi. Kiitos Janne. Taikka Hanne, kuten täällä päin sanotaan. Se oli myynnin katsaus. Janne onnistui H1 aikana. Mä en voi sanoa itsestäni samaa. Tykään kertoa tarinoita, erilaisia menestystarinoita ne tarinat on kyllä totta ja onhan niitä kertynyt runsaasti matkan varrella eri yhtiöistä. Mutta tällä kertaa mun liiketoimintavastuualueen suoritus oli heikko. Mä en kyennyt rakastamaan, vaatimaan ja välittämään tarpeeksi. En pystynyt johdattamaan meitä totutulaiseen menestykseen. Me emme kuitenkaan jää tulemakaamaan ja kieliskelemään itsesäälissä, vaikka se kenties olisikin tämän, tämän, tämän nykymaailman hengen mukaista. Me tiedämme mitä pitää tehdä. Ja kurssin korjaaminen ei, ei kestää vuolta vuosikymmentä me olemme jo nyt oikeassa suunnassa, vaikka tekemisen taso ei riitäkään. Tässä puheenvuorossa mä esittelen askeleet, miten, miten me mennään eteenpäin. Meidän yhtiön työntekijänä, Reinesausin työntekijänä, sun pitää tietää yhtiön nykytila ja suunta. Esihenkilönä taas, sun pitää osata ulkoa tämä puheenvuoro ja ymmärtää sekä myöskin kyetä soveltamaan tätä puheenvuoroa arjessa. Siis sun pitää osata esihenkilönä tämä puheenvuoro ulkoa, sun pitää ymmärtää se puheenvuoro ja kyetä sitä soveltamaan arjessa. Tehdään niin, että katsotaan ensin taaksepäin, miten me pärjäsimme tammi-kesäkuussa. Katsotaan toteumatietoja. Mä asetin tavoitteeksi tammi-kesäkuuhun asiakkaan, että saamme asiakkaan antaman, antamana suositteluasteena vähintään 90 prosenttia. Toteuma oli 91 prosenttia tässä N, siis otos koko N on peräti 119, tarkoittaa siis sitä, että se on hyvin pieni virhemarginaali, joka on tässä kyselyssä. Sitten jos tämä suositteluaste äh, muunnetaan NPS-luvuksi, Net Promoter Score, NPS, joka on yleisesti laajasti käytetty, käytetty, mittari asiakastyytyväisyyteen. niin me saadaan NPS-luvuksi 82. Siinä NPS-mittakaava siis skaala on miinus 100 sataan. Ja 50 on jo erinomainen luku ja 70 on maailmanluokkaa. Me saatiin 82. Henkilöstön fiiliksen osalta meillä kävi semmoinen virhe, että toukokuun kesäkuussa sitä ei ole mitattu, ja mittaus tehdään nyt elokuussa, jotta saadaan sitten, sitten tähänkin tavoitemittariin oikea arvo. Meidän viikkokohtaiset avaamittarit täyttyvät hienosti soittoaika per markkinoija, päätyy 5,9 tuntiin päivässä keskimäärin. Tavoitetaso oli 6 tuntia, jäätiin siis hieman 0,1 tuntia, joka on siis 6 minuuttia per henkilö per päivä. Soittoyrityksissä päästiin tasoon 21,6 soittoyritystä tunnissa. Se on taas hitusen asetettua tavoitetta parempi. Meidän porukka esitteli kevätlukukauden aikana peräti 1208 tarjousta. Se on hieno suoritus, 1208 tarjousta. Ja kiitos kaikille, lämmin kiitos kaikille ensimmäisen vuosipuoliskon työstä. No niin, siinä oli välähdys. Tilannekuva, tahtotila, toimintaohje. Ei se koko videossa ollut, mutta on nyt Mä ymmärrän, että ei kukaan teistä jaksa. Itse asiassa siellä on muutama niin fiksu ihminen tälläkin hetkellä katsomassa tätä mun puhetta, että Ky kyllä sen koko videon, ja vaikka siellä nyt on sitten jotain liikevaihtolukuja ja kannattavuuslukuja, niin ei nyt ihan oikeasti mitään pörssilainsäädäntöön riko, niin ne olennaisella tavalla vaikuta yhtiön hinnan muodostukseen. Ja, jos ei tämä olisi tämmöistä tota paitsi että mu, mu, mulla on nykyisin se häpy, niin sit mä oon myöskin vähän tämmöinen nynny. on veneitä, mitä mä en keikuttele. Mutta ehkä olisi hyvä, että näkisi sen kaiken. Mutta idis on se, että Saku kuvaa sitä, mikä meidän tilanne. Hän ottaa vastuuta siitä, että kaikki ei ole sujunut ihan niin kuin hän haluaisi. Ja sitten hän Ku, ku, kuvaa, että mikä on se tahtotila, että mikä just nyt onnistu ja mikä hanke on pakko laittaa hetkeksi holdille hyllylle, että, että, et, tota, päästään palaamaan siihen maailmanmestaruushankkeeseen vähän vahvempana. Ja, ja Sitten hän käy läpi näitä yksityiskohtia. Se on hyvin arkista perusasioita palvovaa. Siis traagistahan on se, että kaikissa firmoissa ei nautita siitä selkeyden asteesta, jota nyt tässä tapauksessa Saku tarjoaa noin saralle alaiselle. Mutta juttuun tulee käänne. Et on ihan hyvä, että on tilannekuva ja on tahtotila ja on toimintaohje ja, ja, ja tota, annetaan selkeyttä ja ohjataan keskittymistä. Mutta sitten tulee erittäin tärkeä käänne, joka liittyy kertomuksiin, jotka synnyttää tunnetta tarkoituksesta, siis merkityksiä. Otetaan näyte. Satutko muistamaan, kuka on Rosa Parks? Jos et muista, niin ei mitään hätää. Mä muistutan. Rosa Parks äh, oli tummaihoinen nainen, joka istui aikoinaan paikallispussiin Yhdysvalloissa, eikä suostunut antamaan paikkaansa valkoihoiselle. Ja niin kauheata kuin se kuulostaakin, niin tästähän ei kuitenkaan nyt ole niin kauaa vielä aikaa. Ja, että oli rasistinen käytäntö, hirvittävä käytäntö, jossa, jossa oli erikseen bussissa USAssa valkoihosten ja tummaihosten paikat. Valkoihosten paikat oli siellä bussin etuosassa ja sitten tummaihostille oltiin merkitty omat paikat sinne bussin takaosaan kuitenkin osa tätä rasistista hirvittävää käytäntöä oli se, että sitten jos ne valkoihoisten paikat tulivat täyteen ja sen jälkeen sinne bussiin tuli uusi valkoihoinen ihminen, niin se valkoihoinen ihminen sai sitten ottaa sen mustaihoisen ihmisen paikan. Ja Rosa Parks päätti yhtenä päivänä, kun oli menossa töihin, että nyt tämä riittää. Valkoihoinen ihminen tuli ja sanoi, että nyt sinun pitää antaa minulle paikkasi, hän sanoi, että ei käy. Hän päätti, että nyt tämä riittää. Nyt on tultu päätepisteeseen tässä, tässä käytännössä. Hän sanoi, että that's enough. Today is today. Ei, ei enää, enää, enä, enää hän ei nousi tästä penkistä sen takia, että valkoihoinen voi siihen istua. Rosa Parks sai tuomion oikeudessa, mutta mursi epätasa-arvoisen käytännön. Rosa Parksi hengessä me korvasimme muutama vuosi sitten vanhakantaisen turhaan sukupuolittuneen esimies sanan sanalla esihenkilö. Siihen aikaan ää, meitä katsottiin vähän pitkään, että mitä noita esihenkilösanaa sanaa käyttää, ja se tuntuu oudolta monesta ihmisestä, ja ei todellakaan ollut käytössä kuin ihan yksittäisten ihmisten osalta. Mutta katsopa nyt, miten aajasti se on, se, on, se on, ottanut valtaa. Nyt tuntuisi kummalliselta ja aikaiselta käyttää sitä vanhaa sanaa. Ja no jos et Parksia muista ää, ja hänen henkeään, tai nyt sä muistat, kun mä kerroin, niin kenties muistat Minna Kantin. Minna Kantin, joka syntyi jo aikoinaan Suomen suuriruhtiduskunnassa, joka oli osa Venäjän valtakuntaa, 19. Päivä maaliskuuta vuonna 1844. Ja muistan, että se aika oli hyvin, hyvin erilaista kuin, kuin, nykyään. Se Minna Kant, hän oli kirjailija, lehtinainen, bisnesnainen, yhteiskunnallinen vaikuttaja, sekä tasa-arvon esitaistelija. Hänelle etenkin tyttöjen asema oli tärkeä. Me avasimme aikoinaan toimiston Turkuun. Ei käynyt niin, että huomasimme sitten jossain vaiheessa, että kappas vaan, että avajaispäivähän on, on tuota, sattumalta minnakantin syntymäpäivä 19, 19. maaliskuuta. Ei käynyt niin päin, vaan päätimme ensin, että me perustamme Turun toimiston kunnianosoituksena Minna Kantille hänen työlleen, avaamalla se, sen toimiston Minna Kantin syntymäpäivänä 19. Päivä maaliskuuta. Se on kunnianosoitus tasa-arvoa kohtaan ja yhtäläisiä mahdollisuuksia kohtaan. Okei. Okay. Joku voi sanoa, että mä olen kuullut paremman Seti Rosa Parksista tai Minna Kantista. No, me emme näyttäneet sulle Sakun mclaren tarina. Hän on kato formulamiehiä. Hän, hänellä on ihan fantastiset tämmöiset lähes sisäpiiritiedot formulasta. Ja sieltä tulee jos jonkinnäköistä herkkua, mutta siitä sä jäit nyt paitsi. Mutta joku voi sanoa, että no, mikä tuossa nyt oli niin kummallista? Hän viitti. Eikö ne ollut hienoja tarinoita? Tarinassa muuten ei ole olennaista loppujen lopuksi se, että kuka ne kertoo tai miten dramatisoidusti osaa kertoa jonkun tarina, onko punchlineit kohdalla ja onko, onko jännite tarpeeksi isoja, whatever. Tarinoissa ratkaiseva on se, että niitä vaivaudutaan kertomaan. Katsokaa, kun maailma tukehtuu tähän perustelupakkoiseen Ikään kuin tiedolla johtamiseen. Ihmiset ei saa happea tämän informaatiotsunamin alle. Informaatio vaikuttaa ihmiseen. Ja se ahdistaa ihmistä. Se vie häneltä hallinnan tunnetta. Se vierannuttaa. Mutta tarina vaikuttaa ihmisessä. Ja nyt kun Saku tekee näitä videoita. Ja hän siis oikeasti käsikirjoittaa, ohjaa, kuvaa. Hän on siellä espanjassa, hän on semmoinen oma Mr. Sakku kerros torviihassa meidän toimiston yläpuolella, josta hän hallitsee maailmaa, siis se on semmoinen jättiläismäinen olohuone, siis aivan valtava toimistotila, jossa hän on niin ainoa. Ja sitten siellä on semmoiset ihan kusipäisen kokoiset screenit, semmoiset karvat screenit. Ja se on niinku maailmanvaltias se sieltä käsin johtaa eläviä ja kuolleita. Ja <totaan> Saku siis käsikirjoittaa, ohjaa kuvaa, editoi ja sitten tekee kaiken uudestaan, kun tulee joku tekninen vika. Mä oon 33 vuotta synnyttänyt siis, tehnyt erilaisia siis johtamissisältöjä. Mä ymmärrän, miten se tarkoittaa, että johtaminen sen täytyy medialistua, jotta se toimisi. Mutta mä pidän nyt Saku juttuja parempina kuin omiani. Niissä ei ehkä ole samanlaista niin ilmaisuvoimaisuutta. No, kuka, jo, itse asiassa johtuu tykkää enemmän siitä selkeydestä, mikä hänellä on kuin tästä mun sekavuudesta. Mutta yksi pointti vielä. Hänen viestinsä kuhisevat nimiä. Siis hän mainitsee aina nimiä. Hurjan määrä nimiä. Ihmis kokee, että okei, okay, nyt mun nimeä ei mainittu, mutta kaveri tuossa vierellä mainittiin ja toikin tyyppi mainittiin ja sitten mainittiin semmoisia ihmisiä, jotka ei enää meillä ole ja sitten semmoisia ihmisiä, jotka on just tullut ja semmoisia ihmisiä, jotka on vanhempaa vapaalla ja ihmisten nimiä mainitaan se tarkoittaa sitä, että ihminen on varmaan tärkeä. Mm. Näyte. Motivaatio. Se on verbi. Se on tekemistä meillä on motivoituneista ihmisistä erinomaisia esimerkkejä. Nyt kun mä mainitsen muutaman esimerkin, niin se ei tarkoita sitä, jos sun nimeä ei tässä mainita, että pitäisi sinua epämotivoituneena. Mutta muutama esimerkki erinomaisesta, erinomaisen hyvin motivoituneista ihmisistä. Vaikkapa Sarmotte Kristian Vaara, Juho Meri, Saara Tiri, Sami Pajari, Janne Möykky, Mäki, Möykkis, on monta nimeä, niin on, on, oma kategoriansa tässä vuodesta toiseen kumpuavassa ja, ja silmin, nähden voimakkaassa motivaatiossa. Niin. Ja sitten toden totta, pitää olla se innostava yhteinen päämäärä, sillä siellä, missä ei ole näkyä, eli visiota. Siellä kansat hukkuvat. Pitää kuvata se kohottava näky, unelma, mutta niin, että on realistisia etappeja, on päämääriä. Ja sitten on päivittäistä tekemistä, päivämatkoja, jotka kuljettaa meitä sinne. Eli sä yhdistät sen käsitteellisen konkretian. Ja nyt näiden niin kuin, Yhteen laittaminen. Eli että sä käytät ihmisten nimiä, sä tiedät siitä totta heille, käytät esimerkkejä ihmisistä. tiedä onko tuossa nyt siis tarpeeksi kuvattu sitä tai onnistuimmeko tekemään näkyväksi sen, mutta hän, hän siis pelaa ihmisten kautta ja hän pelaa ihmisen näkyvämmäksi, niin että ihminen, kun kaikki me haluamme, että meillä olisi todistaja, ihminen haluaa tulla nähdyksi. Niin suuntaamalla sitä huomiota, niin kuin muistat, niin huomio on paitsi vallan, se on myös rakkauden valuutta. Sitten on nämä kertomukset, nämä kohottavat tarinat, sivistävät tarinat. Sitten on nämä visiot tai, tai suuret unelmat ja siihen liittyvät päivämatkat, se arkinen tekeminen. Eli että näitä itsestäänselvyyksiä. Ehkä mun pitäisi koetella onnea ja julkaista semmoinen osa siitä Sakun puheesta, missä hän käy läpi itsestäänselvyyksiä. Se, esimerkiksi siitä, että kun julkisissa siis toimistolla käydään yhteisissä vessoissa, jos sinne posliiniin jää jarrujälki, siis kakkaviiruun, niin kai sä nyt saatana ymmärrät ottaa se harjan. Sun äiti yritti opettaa, että se harja otetaan käteen ja se poistetaan se jarrujälki sieltä, että se seuraava joko työkaveri tai asiakas ei joutuisi tekemään sitä työtä, missä sun vanhempas feilas. Tai se, että astiat pannaan tiskikoneeseen ja se, että työskennellään listalta ja se, että opetellaan käyttäytymään ja kasvatetaan kaikki häpy. Ollaan myötätuntoisia ja herkkiä toisen ihmisen haavoittuvaisuudella ja niin poispäin. Ehkä se pitäisi se arkisten perusasioiden, ehkä me jossakin vaiheessa julkaistaan sekin. Saku on muuten aivan fantastinen kirkastaja. Koska aina kun tehdään jotain, niin täytyy kysyä, että mikä on tämän tekemisen tarkoitus? Tai aina kun joku tekee jotain, siis on joku tekijä, toimija, niin täytyy kysyä, että mikä on hänen tehtävänsä? Mä olin semmoisessa tilanteessa, jossa arvuteltiin sitä, että mikä on talousjohtajan tehtävä? Ja tämä oli musta mahtava kysymys. Mikä on talousjohtajan tehtävä? Ihan ytimeltä. Jos yhdellä lauseella, ei edes kokonaisella virkkeellä, vaan lauseella. No jaa, tulee siitä virke koska on on päälause ja sivulause. Mutta yhtä kaikki, jos yhdellä virkkeellä pystyy kuvaamaan talousjohtajan tehtävän ja toimitusjohtajan tehtävän ja milloin kenenkin tehtävän, ihmiset pääsee eteenpäin. Saku sanoi, että talousjohtajan tehtävä on varmistaa, että rahat ei lopu kasasta. No se on talousjohtajan tehtävä. On varmistaa, että rahat riittää. Kirkastaja. Clarity is power. Antaa hallinnan tunnetta. Öö, Tämä ei ole enää niin kaoottista, kun sä kirkastat asioita. Sitä keskityt oikeaan sen tekemiseen ja lopulta kärsivällisyys ostetaan sellaisilla kertomuksilla, jotka vahvistaa ihmistä. Sellaista on nykyaikainen johtaminen. Joo. Kiitos, että mä sain käyttää sun aikaa ja huomiota tähän. Ja kiitos myös Sakulle, että sain tehdä sun työtä näkyväksi.